mukavaa perjantaita. Moi moi! Tää on tämmönen tättälää 100 kertaa. Ja tänään pelataan, niin kuin ruudusta näkyy, niin nettiarpoja. Mä meinasin jo itse asiassa tossa ihan meinasin toivotella, että oikein mukavaa viikon puoliväliä, kun on arpoja. Arpoja on kyseessä, joo. 25 senttiä ihan jepa. Rahaa meillä on 82 euroa, että ei jos nyt reilua paria kymppiä enempää ei laiteta. Ehkä jos vähän isompi panoskin, mutta katsotaan. No, pelataan nyt tätä, voi pelata vähän useamman. Soitatko kaverille? Kysytäänkö yleisöltä? Kato mitä käy. Yksi kiekka lisää. Oh, yes. No. 25 senttiä nyt on omat takas. Nyt ei, nyt on kaikki oman plussaa. Niin kuin niitä vaan tulis. Meist nyt sinne keskelle. Salma. Tchu-tchu. Tyhjä. Nyt on enää yksi jäljellä sitten. Mm-hmm. Ja sen pitää mennä sitten bonukseen ykösellä. Menis nyt tässä onne sisäkierroksella. Ei. Näin voi käydä. Otetaan uusi nyt. Otetaanko uusi? Otetaan nyt. Otetaanko 50 sentillä yksi? Ihan mukavaa. Kyllä näitä nyt on muuta pelata, kun on kumminkin. On. Tää on tämmönen mukava pieni. Joo, ja tää on vähän niinku... Tää on melkein hedelmäpeliä jännittävämpi. Niin. Voisi sanoa. Ei. Tää on jotain hedelmäpelin ja nettiarvan välistä mun mielestä. Mm, niin on. Ui. Heti kun panos nousi, niin peli paheni. No, nyt Jane kokeilee. Ei. Vai nyt tullut edes omat takas? Ei. Eikä toi 50 senttiä. Yksi jäljellä. Se olikin se mun kiekka yllättävän hyvä. Pistetään vielä yhdet lisää, vielä. Lisää. Yhdet vielä. Molemmat vetää yhden. Kylläpä se nyt kiusaa. Niin sen saa itsekin pysäyttää, jos haluaa. Saako? Saa. Mä näytän. Ei sillä ole mitään väliä. Niin. No, nyt on sun luki sitten. Aijaa. Olisiko viimeinen tätä peliä? Joo. Katsotaan mitä muuta täältä sitten. Oi! Nyt pysäytetäänkö vai annetaanko mennä? Annetaan mennä. Ei! Ei tule kysymysmerkkiä. Se oli se eka pyöräytys paras meistä. Niin. Tämä meni nyt näin. Kokeillaan sitten jotain muuta. Yes, eteenpäin. Terve. Moro. Buff! Niin, sä et ollut nyt mukana. Missä sä tiedät, ettei sanon moro? Vedetäänkö me vitosella 100 000 kotiin vai otetaanko me joku pienempi tosta? Pelataanko me molemmat takka tonin 2 euroa? Joni, aloita sä. No. Kahveet huiviin ja kaivokseen töihin. Sieltä otetaan heti bonusta talteen ja koitetaan pitää pelin tahti semmosena. Niitä tuli heti hoputusta mulla, mutta ei tätä pitää nyt tätä niinku, pitää, miettiä. Pitää miettiä vähän niin, mistä otetaan sitä noin vaan voi. Sillähän ei ollut mitään merkitystä, mitä sä tässä valitsit. Vaan sitä bonusta. Ai kun tuli kivasti lyhtyjä sinne. Nyt enää 3 lyhtyä sitten yhteen, niin noin dynamiitit saisi yhteen, niin se paukuttelisi sinne vähän tilaa. Tosta me saadaan. Saan sitä bonusta alemmas. Noin. Se on kyllä niin kaukana vielä tuota. Meinaatko, ettei saa. Mitäs muuta siellä menee?
kaikki muut on vähän tuommoista keskivaiheella. Noin voitot, ei niistä pysty sanoa vielä. No niin. Kato. Peli päätti, että nyt mennään bonukseen. Yes. 40 tonnia here I am. Ei kun 20 tonnia, me ollaan sovittu, että voitot pistetään puolikin. Niin. Niin tää tykyttää näitä samoja. Joo, mutta timanttejahan tässä täytyisi saada tietysti. Niin täytyisi. Se auta, jos ei niitä ei ole. Ei auta, jos ei ole. Noisko sillä vähän saisi tulemaan noin sydämet tohon noin mukavasti. Hei, tuo on tommoset apilat. Ja niillä sydämillä saa just sen 40 tonnia ja se on nyt kahden päässä sitten, mutta meillä on vaan yksi. Hetkonen. Noin pystytään. No voi sieltä se 4 euroa tulla. Se tuli nyt ainakin. Jäi sydämet kahden päähän, voi vitsi. Se olisi ollut mukavasti tätä apilan lehteäkin, se niin. Olisi ollut 200 tuloilla. Voi tää vielä päästään meihin. Joo, ei se sitä sano. Mun mielestä sillä on joskus käynytkin. Ollaan oltu joskus. Koska se, ja, se antoi sen 3 nyt tonne, niin kuin, mikä se meni ylitten. Niin se on nyt meillä täällä. Niin kuin, tässä on, on myös enää ainoastaan. Niin kuin... Joo. Mä oon kyllä näin. Joo, ei sitä. Kannattaa koittaa. Ei. Ei, se jäi 3 päässä toinen bonus. Minä menen 4 euroa. Hyvä homma. Nämä on tavallaan nyt sit ihan ilmaiset kiekat. Niin, haluatko sä kokeilla tätä myös? Joo, mä voisin pelata kanssa 2 hekellä tästä. Ja... Ei pidettykään kahvitaukoa, saman tien hommi. Mä otan tuolta noi vaunut, koska niistä saisi 10. Mitäs sitten? Ainakin siinä on ne rahapussit. Säkit on hyvät. Kassit. Ämpärit on ylhäällä. No joo. Sori, mä huutelen. Sä huomaat näitä nopeammin, kun sä pelaat näitä tämmöisiä pelejä. Mä oon ihan silleen, että... Mä odotan tätä... Pelata. Niin, mä odotan vaan tätä koneen tuntusta. Vapaalla oli juttu. Mä otan tuolta kultaa 40 kumpia taskuun. Tässä on kans... Noita tulee ne... Ei, niin päin. En näin päin. 2 euron voitto. Katos, kun se teki jeku. Mä olin just ottamassa näitä bonuksia täältä näin, mutta... Olisit ottanut toisinpäin ennen bonukset, jos saa voi. Niin, se on mut ihan totta. No, katsotaan. Kato, kun tää jekuttelee nyt. Mitä tästä nyt ottais sitten? Näistä kivistähän voi tulla mitä vaan. Niin voi. Mä otan tuota hippua tuolta. Ämpäriä nyt se haluaa kovasti. Tuolla on ämpäri. Ai joo. Sitten enää... 5 ämpäriä, niin saisi 6 voiton sieltä. 2 ei ole mitään toivoa. No tässä nyt vaan tää yksi jäljellä, niin ehkä mä teen vaan näin. Kato, sieltä voi tulla vielä. Ei. Tää oli tämmönen. Selvästikään mä en osaa pelata tätä. Tää on kamalaa pelata tämä ja sitten... Sori, mä sotkeuduin sun peliin, mutta kun on semmosia, että... Kuten sanoit, kun tulee pelattua näitä, niin pongailee. Joo, kokeilla sitten jotain muuta. Jees. Nyt siellä on Indiana Veikka siellä kuulee. Ja otetaan tosta nyt tommonen... Ei toi 3 euroa nyt paha. Otetaan yksi sellainen. Katsotaan kuinka pitkälle päästään. Laaditaan luolastoa. Oli sitten nyt tehnyt sen valmiiksi. Ja tässä on nyt 4 avainta ja 2 dynamiittia. Ja niitä saa matkan verran lisää. Ja otetaan ensin täältä nää... Aarteet taskuun, apinakapinaa kympin edestä, hyvä satasen kallo ja kristallikallot sieltä, rahapussukkanussukkaa vitosella. Kumpaan suuntaan menet?
Mä menen tonne eteenpäin. Avaimella. Se olikin tämmönen juonikäytävä ja antoi se silti avaimen lisää. No, sieltä löytyikin. Täältä tuli kääreitä 3 eurolla. No niin, no. Näitä me haetaan. Ei 100 000 timantteja. Ovet avautuvat. Näin. Ei kun olikin noita. Ne oli näitä kristalleja. Toi täytyy havata dynamiittia. Nyt on enää yksi dynamiitti jäljellä. Toivottavasti tää olisi hyvä kammio. 100 kolkuttelis. Mut huomaa, kun sieltä tuli 2 laatua. Se meni 2 läpi. Ai se meni 2 läpi. Mä olin ihan mitä ihmettä. 100 000 yhden lähempänä. Meillä on vielä 2 noita avaimia ja 1 dynamiitti. Mä menen avaimella tästä läpi. Ei. Mä menen dynamiitillä tästä läpi. Se on yhden kristallin lisää. Tai just tämmönen, että se kiusaa kaikella mahdollisella. Niin se ei sitten päästä mihinkään. Apinaa. Tää kaikki jää yhden vajaksi. No se on nyt sitten tämä. Vai oliko täällä jossain muualla? Siellä ihan ekassa huoneessa oli avainen dynamiitti. Mennään nyt vaan eteenpäin. Päätös pitää. Anna nyt se yksi avain edes. Sieltä tuli puskka. Ei, kun olis antanut ton kiven tonne 100 000 tai ton kallon ees tohon 100 000. Okei. Niin. Kuolimme tänne käytävään ja päädymme hautuumaalle. Täällä hautausmaallahan on bileet. Joo, päädyimme zombieksi tai sitten luvun ranki. Vedetäänkö mun päävoittoa tosta noin? Kai, ainakin nyt yhden vaan ainakin tämmösen. No, hattu hipsterin päävoitto. Voi ei. Choose wisely. No niin, sieltä lähti. Niitä pitäisi olla ainakin 5 zombieta löytää, tämmöistä business zombieta. Eikä yhtään pääkalloa. Oh. Haamu tuli. Nyt tuli haamubileet. Sitten vaan levyä scratchaamaan. Sieltä tuli 10. Sieltä tuli 10. Yes. Ja vielä voi ottaa siihen päällekin. Ellei tule löydä kaikkia kalloja. Mm. No niin, häneltä tippui silmä päästä. Ei. Oi ei. Mutta 10 tuli. 10 tuli. Ehkä me pelataan toinenkin vielä haamun ansiosta. Näin. Näin se on. Näin. Kato. Justiin tälläin. Metsuri hipster. Joo. Nyt enää 2 hipsteriä sieltä, niin... Se on hassu, että... Ei! Pelaa yksi vielä. Yksi vielä nopee. Tämmönen kallis. Kallis. Noniin. Ihan patologi hommissaan. Oi, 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 oi. Oho, pallopelaaja. Ei. Miten se nyt noin? Olipa se. Voi voi. Napsuttelen niitä kalloja nyt siellä sitten. Niin. Me jatketaan jonkun muun pelin parissa. Siellä se olisi kuule siellä takana. Mm-hmm. Taklaamassa heti. Johoi ja rommia näkyvissä. Mm-hmm. Kyllä me tuosta päävoittoa lähdetään Joo. hakemaan. No, josko mä tästä valitselen näitä, Joo. mihin niitä pulleroita, palleroita laitellaan. Tuohon ainakin yksi keskelle. Tohon kulmaan. Luulen, että yksi koittaa huijata tossa olla. Tää oli aina pienenä tää just, että mihinkä piiloudutaan. Toi on tossa. Sitten yksi on täällä laidassa. Mä luulen, että tossa saattaa olla yksi. Toi yksi kulma jäi nyt vähän vajaaksi, mutta painetaan tulta. Tyhjää, tyhjää. Siellä oli joku. Oh, nyt on vain yksi pallo. Mä luulen, että se on näin päin tässä. Se oli niin päin siinä. Jes,
1,50 on plakkarissa. Tuo on 2 palloa. Luet, tuossa on kuulaa, tykin kuulaa. Tonne yksi. Ei ollut, ei ole skraakkeni siellä. Mä yksi, tuo takana on yksi. Mä olisin ottanut just siihen yhden eteenpäin. Ja siellä oli. Nyt yhdellä pallolla. Mä luulen, että se on pitkittäin siinä. Se oli. Se oli ja iso laiva vielä. 3 euroa tuli sieltä. Nyt meillä on taas 2 kuulaa. Mä pistän tonne yhden. Ei, se oli tyhjä molskis. Olisiko tossa? Kuulat loppuivat. Kato, se olisi melkein ollut siinä huomista. Noin päin. Okei, ammut sä Jane vielä kans. No, voimme tästä. Pallot sitä kevään kanssa. Joo. Mä sanon tuolta. Katsotaas miten käy. Oi, tyhjä. Kaikki molskis. Noin lähelle meni. Katsotaas nyt. Joo. Sä olit nyt parempi. No, kokeillaan jotain muuta. Jees. Okei, sitten on tämmönen Elysiumi ja mä luulin aluksi, että tää on se Ateena-peli, mutta uusiksi nimettynä, mutta ei, tää oli joku ihan uusi. Pistetään tätä päävoitolla ihan. Joo. Pelataan ehkä vaan tää yksi peli. Nää kestää vähän kauemmin tämä peli, mutta ihan jännä. Jos vaikka Jane vetelee tästä. Ai joo. Eli tää on vähän niinku ne semmoset mobiilipelit, missä yhdistää aina 3 pienempää isommaksi ja sitten ne isommat vielä isommaksi ja näin. Ja tarkoitus olisi tietysti aina saada menemään tonne niinku muille arkuille päin, että sieltä saisi auki enemmän noita. Ei tarvi olla 3 linjassa, riittää, että ne on niinku lähekkäin. Joo, ja tässä ei ollut siis siirtoja. Ja tarkoitus olisi tuo vasemmassa reunassa olevia hahmoja saada sitten kasaan. Ja niillä saa voittoja sitten. Jotenkin on semmoinen tuntuma, että näitä vihreitä lehtiä tulee eniten tässä. Niin kuin. Ja toiseksi yleisin on tämä yksisarvismuna. Siellä oli niitä jotain ihme semmoisia jääkuuliakin, mutta en mä saanut semmoista koskaan ikinä yhteen. Että niitä tuli vaan 2 siihen meikäläisen kentälle, kun mä testasin tätä. Hetkonen. No noita ainakin. Nyt se olisi 3 tipua. Niitäkin on nyt 3 siinä. Ei, nyt se loppui siihen. Joo, tämmöinen peli. Niin päästiin. Katsotaan sitä. Tonnia itse asiassa tuli. Tonnia 20 euroa tuli lähimmäs. Joo, no niin kuin tuossa yhden päässä. Joo, tämmöinen peli oli tämä. Ihan mielenkiintoinen ja vähän tämmöinen kestää kauemmin. Joo, hauska. On siinä toi play-nappula, että sen voi sitten vetää. Joo. Aukaisee heti kaikki. No sitten olisi tämä Luna, eli juomapeli. Ja otetaanko tämä nyt vitosella tästä näin? No anna mennä. Yeah. No jää. Yeah. Sä jostain syystä tykkäät tästä pelistä. Mun mielestä on ihan hauska. Ja kokeillaan nyt sitten, saa päästä tuonne alas asti pataan. Pistetään siitä mitäs tää nyt olisi, absinttiä vai Mountain Dewtä ja lonkkua sekasi. Jotain pinkkättiä tää on selvästi. Tää oli sitä kuorasauta. Mitäs tää keltainen voisi olla?
tiskiä. Ja tämä punaviini on lukittu, sitä ei saa. Pistetään nyt lonkula alaspäin kesäjuomaan. Nyt tulee mielenkiintoista, kun näitä sekoitetaan. Johanna jatkaa. Yksi vaan tää. Anna nyt lisää siirtoa. 4 tuli lisää. Tää näyttää lupaavimmalta mutkelta tässä. Lonkkua. Katos, kun teki mutkan. No, kai se on tuo sitten kokeiltava. Se ei päässyt tuonne vitoseen. Kato, nyt voisi tulla vitoneen sieltä. Blublublub. Kato. Jes. Peli jatkuu vielä. Katsotaan, miten pitkälle kurasaula mennään. Ai, kun meni lukkoon. Mä kokeilen tätä. Ei. Keltainen kirja. Se avasi sen. Kato, se menee alas. Vihreän tekee mutkan. 2 siirtoa. Oi. Keltainen. Se avasi sen. No niin, nyt on sit jännää. Älä tee mutkaa. No tuolla se nyt on pakko. Ei, ai, siellä oli tämmönen ihme kupla päässä. No, vitonen tuli sentään. Joo, vitonen tuli sentään. Oo. Joo, ehkä tää muistuttaa vähän niinku metrokarttaa, että ehkä se olisi niinku junailun paikka nyt sitten. Yes. Pimpeli pompeli, no niin. Ja sitten olisi tulevaisuuden hyperjunat. Kai me tuolla päävoitolla nyt. Joo, kyllä me päävoittoa lähdetään hakemaan. Pelataan tätä nyt sitten silleen, että jos pelibudjetin loppuun, että pidetään maltti on valttia. Olisiko mennyt ylös? Has. Mihin se? Ei. Tohtori Mario laittaa kapseleita menemään. Punaista ei missään, tuon toi. Joo, sitä 50 tonnia tietysti kannattaa. Ai, ei, kun sieltä se on... aukoo. Mistä se tulee? Onko se toi ruskea, mistä tulee se? Ei, joo, se on se, on se automaattinen. Aina, aina. Joo. Keltaistahan se tarjoaa kovasti, se olisi 250. Kahentoista päässä 250. Ja 1,50 on nyt lähimpänä tuossa 9 vaunun päässä. Ja kyllä se tuota 12kin tuolta tarjoaa. Siirtoja on enää 8 jäljellä, mutta se voi riittää. Siinä saisi aika muu... Ei kun... Oi, nyt olisi monta punaista. 30 tuloilla. Nyt se, niin, nyt se sitten. Justiinsa. Mitäs täällä nyt olisi niinku? Kokeilen sitä päävoittaa vaan. Sitä on pakko pistää, jos haluaa voittaa. Huomaatko? 9 päässä olisi enää päävoittaa. Kato nyt. 3 päässä. Jos sä saat 3 tumman violettia yhteen, niin se on päävoittaa. Siirtoja 3. Tulehan juna. Tää on kans tätä se yrittää kanskattakolla. Oho. 1,500 kelpais. Yhden siirron päässä. Ja emme saada noita millään yhteen. Ei saada joo, kun ei kahes punasta. Huokaus. 3 päähän jäi nyt 50 tonnia siellä. Jos mä nyt sitten pelaan tässä tämmösen toisen. Nonni. Sininen valttia. Tää vähän tälleen alussa, että mitäs tässä nyt niinku niin yrittelis. Keltainen on juna.
Keltaista nyt ei sitten olekaan se enää. Siinä saa useamman punaisen ja silloin olisi 3 tuntia voittaa. Se on 11 vaunun päässä enää se. Ja hyvin on 7 päässä, niin toi 1500 voittanut siellä. Kiusuttelee. Nyt se on enää vaan 4 päässä. Joo. Siirto on jo 7, mutta valkoiset on kovin kaukana toisestaan. Niin on. Ja valkoinen jos valttia. Ei toi. Siinä oikeastaan kuin. Joo, se on ainoa. Sitten on varmaan ainoa toi sininen. Oho, no voi täällä olla hyvä juttu, että saa puoleen. Nyt olisi 1 päässä sitten 1500 voittoa. Oho. Ai se päätti mennä sinne. Yhtään valkosta on. Onko täällä muuta? Punainen on kase 8 päässä. No, sitä ehkä kannattaa koittaa. Justiinsa näin. Ei mahdollisia siirtyä. Anna se valkoinen nyt. Ei se voi antaa sitä valkoista siihen. Se on ainoa nyt siinä. Se ei antanut, kun punainen jäi 2 päähän. 30 voitto siellä. Kylläpä se on kiusaa. Tosi kiusaaja. Mutta olis nää meidän pelailut nyt tässä? Pelibudjetti tuli vähän niinku täyteen. Tämähän ehkä on jäljellä siitä, mitä pelattiin. Sua tekee mieli pelata tätä vielä. On. Pelaa yksi nyt. Yksi vielä. Yksi vielä. Yksi vielä. Joo. Kansa hurraa. Huu! Tuolta me saadaan punainen hiu. Tai... Hyviä ketjuja tulee. Punaista ei oo. Tuossa saisi 1,50. Noin, siitä tuli ne. 7 päässä olisi 1,50 voitto. Joo. Harvemmin tää peli muuten meille jakaa mitään voittoja, olko muuten huomannut. Tää on semmonen kiusottelijapeli. Joo. Tuolta kuulostaa. No sä saat sieltä nyt 1,50 kun vedät ne yhteen. Mä tiedän. Se on ihan pakko. Sieltä eka voitto. Antaako vielä lisää? Näissä voi olla joskus useampi voitto antaa. Valkoinen olisi nyt junana siellä, mutta en mä tiedä. Ei taida saada yhteen niitä. Tässä voisi olla semmoinen systeemi, että kun sitten kun on voitto tulossa siitä junasta, niin sillä saisi aina hyperjunaa sitten sillä jo. Tää kävi noukkimassa sieltä omiansa, mutta ei vielä ottanut. Siellä olisi 30 voitto niin parhaimmillaan lähellä. Että 3 siirtoa, 5 punaista vaunua pitäisi saada. Siirtoja, se on ne valkoiset siellä alhaalla. Sä päätit ottaa keltaista. Se on lähempänä se keltainen sen takia. Joo. Pimpelibom. Pimpelibom. No joo, ehkä me ei piinata teitä enää 4. Joo. junalla. Mutta jos olisit halunnut nähdä jonkun nettiarman tästä, mitä nyt tässä pelailtiin, niin, tai jäi pelaamatta, niin
kommentoi ihmeessä, niin kyllä me näitä vielä tehdään toistekin. Jees, ja keskiviikkona raaputellaan sitten ihan oikeita arvoja. Joo, ja perjantaisin aina näitä sitten tämmöisiä Veikkauksen kassun pelejä. Jees. Pistä kanavatilaukseen, jos se ei ole, niin saat aina ilmoituksen, meiltä tulee tämmöistä mukavaa. Oikein hyvää viikonloppua. No niin, moi moi. Moi moi.